Ydintaisteluaineet ja niistä aiheutuva radioaktiivinen saaste ovat vakava uhka taistelujoukoille, joten erikoismiesten koulutus on välttämätöntä riittävän tarkkailun luomiseksi. Syöksyveneellä liikkuminen kuuluu osana koulutukseen. Venettä kuljettaa pioneerikoulutuksen saanut jalkaväkisotilas. Ja jos ei venettä ole käytössä, mennään uimalla. Puku pitää miehen pinnalla, siitä nimitys pintauimari. Säätietoja tarvitsevat sekä tykistö, KRH että ilmavoimat. Säämiehet saavat tehtäviinsä tarvittavan koulutuksen. Lämpimän ruoan saanti joka paikassa on taattava. Niinpä jokaista pataljoonaa ja jokaista saapumiserää kohti koulutetaan omat keittäjät.